Minun nimeni on Salomea ja olen Suomesta, kuten puheesta kuuluu, ja olen 46 vuotta. Matkustin vuonna 1998 Malissa ja sairastuin siellä. Ja asia korjaantui pikkuhiljaa ja vuonna 2002 rupesi tulla erilaisia neurologisia ongelmia. Ja mä sain Suomessa MS-diagnoosin ja krooninen aivokoukan tulehdusdiagnoosin ja jotain muuta. Ja hoidettiin hyvin, mutta pikkuhiljaa kunto rupesi huononemaan ja päätin sitten tehdä asialle jotain. Ja kuulin kantasoluhoidosta ja löysin sitten Swiss Medican ja päätin tulla keskustelun jälkeen niin potilaaksi. Ja hoito on kestänyt 12 päivää ja huomaa eron kyllä ihan hyvin hoidon alusta ja hoidon lopussa. Eli mulla on tämmönen yleinen jaksaminen parantunut ja käsien ja jalkojen koordinaatio parantunut. Ja yleisesti ottaen niin kuin jaksaminen, tai sanoinko se jo? Joo, jaksaminen on parantunut, se on niin hieman suuri asia. Ja keskittymiskyky on ihan eri luokkaa. Ja sitten päässä ei ole koko ajan semmoista epämääräistä tahmeeta, kuuromaista oloa. Ja henkilökunta on täällä todella mukavaa ja yrittää kaikkensa, että potilaat viihtyy ja lääkärit hoitaa koko potilasta eikä vaan kasaa erilaisia oireita. Mä suosittelen kyllä lämpimästi kaikille, joilla on kummallisia oireita ja vaikka NMS-tauti, niin tulemaan tänne ja antamaan kantasolulle mahdollisuuden. Minä olen ainakin hyvin tyytyväinen, että tulin tänne näin. Kiitoksia. Spasiba. Thank you. I feel some improvement. Mm-hmm. I can even show you now what how could I walk slowly mm-hmm. without the cane. That's great. Yeah. Could you please show the efficacy of our treatment of what you can do? Yeah. Usually I use to walk with uh-huh. this okay. This is I usually mm-hmm. walk with this. Now after feeling the 1 week at least I can walk.